Siinä on. Se on alttari. Ois ne venannut siellä B-llä he vähän. Me sanottiin, että me ryystää ton B:llä. Tuli läpi on rinne. Haastaa oman. CT, jää. B:llä vielä 2. Midi 1. Sitten on siinä lähellä. Tuppa meni puski pimeä 1. Toinen alttarilla, toinen pimeä suulla. Flashback. Grenade. Jaa. Hävittuu toi vihukin teki.